oli juttu tuo kaveri? Melkein. No niin, mä arvasin. Mun täytyy nyt ihan seurata ihan pelkästään sympatian syystä, koska mä haluan nähdä perähei silleen niinku kahdella kierteellä. Vaikeusaste 3,8, niin ota siitä ylitys. Heps kukkuu, nohoi. Kyllä kaverin jalka nousee, kattokaa lantiot kunnossa. Näin. Tulee hyvin, mitä tapahtuu toisella, kumminko tulee ekaksi yli. Timo huohottelee tuolla ja oikeesti, että ei huolta hätä. Mä voin kertoa, että ei oo ennen, ettei puolta matkoakaan lähteenä, ei mitään hätää. Kuule, siitä kiepsahdus lähtee, kyllä se on suunniteltu ja harjoitellut, kun saa nostettua tuon jalan jotenkin tuosta yli ja näyttää siltä, että tuokin jalan. No piehän kiinni se uutelo tuossa ja nyt jää keskihalustakin, ei jäädä kiinni tämä homma. Timo Virtanen, Auli Lehtomäki ottaa yleisö, näin se menee. Ehkä siinä ne kivet kumminkin ja leivät, ruisleivät, kun ne kastuu, ne pikkusen rupes painamaan, mutta ne on maalissa, katoppa siihen. On ja se on hienoa katsoa, nimittäin kaikki norjalaiset.